Täällä olo meil on verraton ja kaikki suotuisaa. Vaik onni mikä tulkohon, maa isänmaa se meillä on. Mi maailmassa on armaampaa ja mikä kalliimpaa. Ja tässä on tämä maa. Sen näkee silmämme. Me kättä voimme ojentaa ja vettä rantaa osoittaa ja sanoa, kas, tuos on se maa armas isäimme. Ja äiteimme. Jos loistoon meitä saatettais, vaik kultapilvihin, mis itkien ei huoattais, vaan tärkeimmän riemun sielu sais. Ois tähän köyhään kotihin halumme kuitenkin. Totuuden, runon kotimaa. Maa tuhatjärvinen, mis elämämme suojan saa. Sä muistojen, sä toivon maa. Ain ollos onnees tyytyen, vapaa ja iloinen. Oi, maamme Suomi, synnyin maa. Soi sana kultainen. Ei laaksoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Sopiva, vaikea laulu. Katsotaan, on säistä ja... Siinä toi on tätä volyymina, toi oikealla oleva rimpula. Varmasti. Siinä riittää sitä mikrofonia. Kai näimme monta rajuilmaa. Me vuosin 20. Laukkuusi tartuit 1000 kertaa. Mä 1000 kertaa karkasin. Ja tuolit pöydät muistavat nuo monet myrskyt ankarat. Huoneessa, josta kehto puuttuu. Kun vihdoin riitaan totuttiin, sinulta hehkusi se vei. Minulta valloituksen hurman. Oi armahain, suloinen hellä oma armahain. Valosta aamun iltaan tummuvaan rakkautemme se kestää. Jo keinot älylliset tunsin ja sinä tunsit voikkuuni. Jokaisen valheenikin muistit, välillä kaikki kylmeni. Joskus tarvitsit rakastajaa, kun piti aikaa kuluttaa, hetkeksi ruumis saada kukkaan. Lopulta sitten opittiin, näin arvokkaasti vanhetaan. Vaan kypsiksi ei tulla koskaan. Oi armahain, suloinen hellä oma armahain. Valosta aamun iltaan tummuvaan
rakkautemme se kestää. Nyt vuodet vinhasti jo kulkee. Ja aika meitä kiduttaa. Vaan tyyneksi ja tasaiseksi. Ei rakkautta aika saa. Et ole herkkä itkemään, harvemmin minä kiivastun. Emmekä salaa itseämme. Oikkujen virta hiljenee, lempeä sota kuitenkin, se jatkuu lopun elämämme. Oi armahain, suloinen hellä oma armahain. Valosta aamun iltaan tummuvaan rakkautemme on Tää on vähän paksua, mutta laitetaan. And now, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do. I saw it through without exemption. I planned each charted course, and every step on this highway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it all out. I faced it all and I stood tall. I did it my way. I've loved, I've laughed and cried. I've had my fill, my share of losing.
outside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in the shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. Another words of one who kneels. The record shows I took the blows, and I did it my way. Lisää passilta. Mä osaan nää 3 vaan. Kiitos Simolle. Kiitos Simo. Saanko tuottaja vähän mainostaa? Simo esiintyy Kapsekissa marras-joulukuun vaihteessa kabareillaan Nom de Plume. Tervetuloa. Ja ehkä syyskuun alussa Le Bonkissa 4., 5., 6. joku näistä päivistä on yksi. Mutta kumpikaan näistä kappaleista ei ollut siellä, ne oli niin määräisiä. Kannattaa mennä maan. Näköjään yksi frankeista pääsi tänne Etelä-Helsinkiin. Jos olette nähnyt tuon Kaurismäki-leffan, jossa lauma frankkejä yrittää päästä Kalliosta Eiraan. Nyt me ollaan Eirassa, mutta se Eira on ihan vieressä. Frankoissa. Hei, nyt touhu jatkuu niin kuin aina on jatkunut sillä, että tyhjennätte tuon sammion. Kukaan ei pääse ulos ennen kuin se on tyhjä. Ja meillä on sillä tavalla kiire, että teillä on nyt aikaa vähän yli tunti juoda ne pullot, mitä tuolla on tuolla jäissä. On varattu meille käytännössä kokonainen ravintola tämän päätteeksi. Tuossa Korkeavuoren kadulla on paikka nimeltä Lungi. Sellainen pieni, kiva paikka, jossa oltiin viime vuonnakin jatkolla. Se on meitä varten varattu. Siellä keittiö menee kiinni. Joskus 9:30 ja 10 välillä. Meidän pitäisi olla 9:30 siellä. Ja saadaan vielä jotain syötävää. Ei, pää kiinni siellä takana. No, viesti niin läpi. Hei, juokaa!